jos ajatellaan, että senkin ajan olisi käyttänyt vaikka joku uuden valttipelin tekemiseen, niin kuinka paljon järkevämmin periaatteessa olisi käytetty aika. Mutta tossa tullaan siihen, että joku tunturin Timali tuossa on ihan omallakin nimellään peli. niin. Toinen poliisi. Oho, siellä on joku häppeni. Toi ei huomaa. Soittais mun torveen. Miten voi olla noin hölmöjä? Poliisilla on punainen valo, se muuten tuli aika loistava video. Täytyy vaan laittaa musiikit päälle, että äänet on pois. Harvinaisen loistava video. Poliisihan se pitää varoa, mutta ihan mutkin näöllä sokeena. Niinpä ihan sokeena. 2 poliisia meni varmaan sinne Salleen. Voi olla, jos äijä jätkät oli pistänyt sen myyjän kylmäksi. Tuolkin on joku parta ja palmikko ja bowling. Bowling. Keilaa